Moikka kaikille! Moro! Tää on meidän eka video ja me kerrotaan itsestämme. Ja tosiaan YouTube voi aloittaa. Moikka! Mä oon Juuso. Mä oon 10-vuotias. Mä harrastan jalkapalloa ja parkouria. Mä tykkään eniten hengata kavereitten kanssa ja skeitata. Ja Juuso niinku on semmoinen skateboy. Se harrastaa tavallaan myös skeittaamista silleen, koska se skeittaa joka päivä. Mut VTV. Moi! Mä oon Ami, Amy, ja mä harrastan myös jalkapalloa, mutta tosiaan eri joukkueessa. Mä oon 12-vuotias ja mä rakastan tanssia. Mä harrastan myös sitä ja sit mä harrastan myös cheerleaderia. Ja mä kohta aloitan tuon koripallon. Toikin ottaa koripallon ehkä. Ja siis mä tykkään hengata myös frendejen kaa ja shoppailla ja mä rakastan muotia. Mä ostin Lontoosta, kun oltiin Lontoossa, niin ostin sieltä tämmösen paidan. Aika monta. No joo, aika monta, mutta toi on nyt mun päällä. Me voidaan näyttää niinku jossain toisessa videossa, mitä me ostettiin. Mut joo. Ja tää video kesti 2 minuuttia ja 50 sekuntia, eli vielä 10 sekkaa. Joten lopputerkat, moikka! Käykää seuraa Instagramissa iggyamy ja jolojuuso. Tää ei kestä 50 sekkaa sittenkään. Tulkaa myös kikkaa AmyJou ja kik Juskaboy. Juskaboy. Ja AmyJou. Moikka!